Hei! Oletko päättänyt tänä vuonna opiskella suomen kieltä ja tehdä sen systemaattisesti? Kuinka saavutat tämän? Sen tulen kertomaan sinulle tässä YouTube-videolla. Mikäli olet nyt esimerkiksi tasolla A2, niin sinun on hyvin tärkeää, että alusta alkaen teet tarkat päämäärät ja tarkan suunnitelman, kuinka haluat opiskella. Ei riitä, että sanot, että ensi vuoden alussa olen jo tasolla B1, vaan tee konkreettinen suunnitelma, esimerkiksi 12 viikoksi. 12 viikkoa auttaa sinua myös suunnittelemaan päivittäisen opiskelurytmin. Kun aloitat esimerkiksi Onni A2-kurssin, niin siihen kuuluu päivittäin puhumisen osa-alue, lukemisen osa-alue, kuuntelemisen osa-alue sekä tietysti kirjoittaminen. Mitä tämä kaikki tarkoittaa esimerkiksi A2-tasolla? Ole siitä tietoinen. A2-tasolla eurooppalaisen viitekehyksen mukaan selviydyt monenlaisista tilanteista arkipäivässäsi. Osaat käyttää vakiosanontoja, tuttuja sanontoja ja fraaseja. Osaat myöskin yksinkertaisella tavalla ilmaista mielipiteen. Kun kuuntelet keskustelua, ymmärrät, mistä on kyse ja osaat sanoa, mikä on aihe. Lisäksi osaat jo soveltaa ääntämistä muihinkin kuin tuttuihin tilanteisiin. Osaat luetella sanastoa, jotka olet jo oppinut edellisellä tasolla. Kun nämä päämäärät on sinulla tiedossa, sinun on helppo lähteä rakentamaan omaa päivärytmiesi opiskeluun. Kun aloitat opiskelun, 12 viikkoa saavuttaaksesi seuraavan tason. Voit käyttää hyväksesi esimerkiksi kalenteria taikka kirjata muistiin, esimerkiksi tehdä to-do-lista, johon kirjoitat päivittäisen opiskelurytmin. Onnikurssi on järjestetty niin, että jokaisen harjoituksen jälkeen on se kuunteluharjoitus, puheenharjoitus tai puheen ymmärtämisen harjoitus tai kirjoitusharjoitus. Näet itse, mitä olet saavuttanut. Totta kai tulee myös päiviä, että ei huvita opiskella. Motivaatio on kadonnut. Mutta muista, että jo seuraavana päivänä on hyvä jatkaa siihen, mihin on jäänyt. Kurssin yhteydessä ja lisäksi kannattaa hyödyntää myöskin muita lähteitä. Tarkoitan sitä esimerkiksi, että katselet päivittäin selkouutisia, saat siitä hyvän kuunteluharjoituksen, luet kirjoja, varsinkin jo A2-tasolta lähtien voit hyvin lukea selkokirjoja ja ottaa sen päivittäiseen rytmiisi. Selkokirjat voit jakaa esimerkiksi 10-15 minuutin opiskelusessioihin taikka lukea kappaleen kerrallaan. Mutta muista,
että myöskin lukiessasi teet muistiinpanoja uusista sanoista ja fraaseista. Kun opiskelet ja huomaat edistyväsi, niin se motivoi sinua jatkamaan edelleen eteenpäin. Selkokirjojen ja selkouutisten lisänä on helppo kuunnella podeja, joita voit kuunnella erilaisissa tilanteissa, matkalla, siivotessa tai vain kun haluat rentoutua. Toki podeja kannattaa hyödyntää muutenkin. Esimerkiksi kuuntelemalla podijaksot useamman kerran. Suosittelen aina kuuntelemaan 4-6 kertaan yhden podijakson. Kuuntele podijakso kertaalleen. Toisella kuuntelukerralla voit tehdä muistiinpanoja sanastosta ja fraaseista. Ja mieti, miten voit käyttää näitä uusia sanoja ja fraaseja omassa arkipäivässäsi. Kuuntele nyt podijakso uudemman kerran. Nyt voit ääntää mukana. Näin opit myöskin puherytmiä. Ja kuuntelemalla vielä kerran podijakson, niin aivan varmasti huomaat, kuinka paljon olet jo oppinut. Kun opiskelet Onni-kurssilla, niin sinun kannattaa myöskin poimia sanastosta muutama sana, fraasi, jotka opiskelet päivässä. 3 sanaa ja ehkä noin 5 fraasia tarkoittaa suurin piirtein 10-15 minuuttia päivässä. Siihen meillä kaikilla on ihan varmasti aikaa. Näin voit myöskin rytmittää opiskelusi arkipäivään liittäen. Kun käytät opiskeluun päivittäin aikaasi, niin huomaat, että jokaisen kielitason voi saavuttaa todellakin 12 viikossa. Se vaatii jokaiselta opiskelijalta myöskin harjoitusta ja aikaa paneutua siihen suomen kieleen. Muista harjoitella puhumista, puheen ymmärtämistä, lukemista ja kirjoittamista. Näitä kaikkia harjoittelet jo automaattisesti Onni-kurssilla. Ja näistä saat myöskin palautetta minulta, jos kirjoitat tekstejä, niin annan teksteistä palautetta. Lisäksi Onni-kurssien opiskelijaryhmässä usein pohditaan erilaisia kielellisiä asioita. Eli tee jo tänään oma opiskelusuunnitelmasi ja aloita päivittäinen suomen kielen opiskelu. Ja muistathan, että seuraat kanavaani, kommentoit, nimittäin kun kommentoit tätä kanavaa ja tätä videota, niin algoritmitkin muistavat tämän videon paremmin ja antavat sen eteenpäin. Se olisi suurin kiitos minulle, jos kirjoitat kommentteihin ja muistat myöskin aktivoida kellon, että saat seuraavankin videon, kun se ilmestyy. Opiskelun iloa ja ei muuta kuin sisulla eteenpäin.